Suljetaan yhdessä muskarin lopuksi. Mitä me suljetaan muskarin lopussa? Totta, soittorasiat. Laitetaan soittorasia soimaan ja onko sinulla soittorasia kädet valmiina? Soittorasiat voi sulkeutua, laulut voi kiertää kippuraan, muistot taputtaa taskuun, kiittää kumartaa, niiata ja vilkutella. Soittorasia kädet valmiina. Suljen ihanan soittorasian, kierrän lauluni kippuraan. Muiston mukavan taskuun taputan, siihen saakka kun tavataan. Kiitän kumarran, niian vilkutan, pian taas yhdessä laulellaan. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Kiitos tästä muskarista. Hei hei!